Moogren on vapaan hiihtotyyleistä toiseksi nopein tekniikka. Moogrenin rytmi muistuttaa keinuliikettä, jossa työntö tapahtuu toispuoleisesti, aina yhdellä suksella ja suuntautuu liukuvan suksen suuntaan. Työntö noudattaa täsmälleen samoja periaatteita kuin tasatyönnössä. Kyynärpäät ovat aavistuksen ulkona, jotta pito tapahtuu siipi- ja rintalihaksilla. Työnnön alkusysäys tehdään ylävartalon painolla ja työntö suuntautuu aina liukusuuntaan. Vältä vartalon kiertoliikettä. Suoliluut ja hartiat osoittavat koko ajan eteenpäin. Sauvojen osuessa lumeen aloitetaan ponnistuksen valmistautuminen. Käsien kohdatessa reisilinjan tapahtuu puristava potku sivulle. Työnnön lopussa käsien ollessa takana siirrytään toiselle sukselle, jolloin tapahtuu työnnötön liukuvaihe. Työnnöttömältä liuulta siirrytään uudelle sukselle käsien heiluriliikkeen kautta. Heiluriliike lähtee yhtäaikaisesti ponnistuksen kanssa. Muista tuoda lantio nyrkkien mukana eteen. Näin pystytään maksimoimaan kaikki liike eteenpäin vieväksi energiaksi. On kyse minkä tasoisesta hiihtäjästä hyvänsä, tärkeintä on kuitenkin hallita näyttävä maaliintulo. Tässä esimerkki, kun haluat kertoa yleisölle antaneesi kaikkesi. Parhaan mahdollisen tekniikan niin ladulle kuin maaliintulon saat kestävyysurheilukoulu Electrofitistä.